Joo, tosi häkkiironi. Et, miten mä voin häkätä, jos tässä ympäristössä ei ole mitään häkijuttuja. Niin kysyn vaan, että miten mä häkkään, jos tässä ei näy mitään. Tosi näyttää Roni häkiltä. Mulla ei oo tässä mitään häkkejä. Ne näkyis tässä ympäristössä. Jumalauta. Vitu se kova. Joo. Ei todellakaan mitään häkkejä. Täällä on vaan tää itsinen FPS on vaan paska. Että vaan mä en häkkää yhtikään mitään. Joo, eli nyt Roni antaa ne unta